ikävä, nyt piti soittaa, mutta minä soitan jonkun toisen laulun. Eli mehän ollaan ihan lähellä merenrantaa, niin mä yritän löytää täältä semmoiset sävelet kuin Tähtiä meri voi. No pitää heti virittää tätä. Sikä, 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 s
teemme veljet vallan kalliin. Leiposet ilmoista leikkiä lyö, kevät virsiä viidakko kaika. Suli hanget ja nousi jo kukkien myös. Sinilainen jo lyö ja jo valkeni yö. Nyt on toivon ja lempeen aika. Nyt on toivon ja lempeen aika. Nyt rinnassa on lämpöni murtavia, joka huokuili henkeä haltat. Ja se vaatimi voittoa kirkkaan sään. Elon onnea laulaa se enteillä, kevät tunteille tuottavi vallan. Kevät tunteille tuottavi vallan. Nyt tunne kuin sieluni siivet sais, ja mä leivona nousta voisin. Ja mun kattoni talvesta konnattais. Ja mun riemuni oikean kaiun sais. Ja mä oikea laulaja oisin. Ja mä oikea laulaja oisin. Miellyttävä keikkakomennus Prinssiltä, että päästiin tänne laulamaan. Oli tosi hieno juttu. Tarvitaan paljon esiintymiskokemusta ja rutiinia tässä koronan jälkeen, että saadaan balanssi kohdalleen. Tosi hieno juttu, mutta tähän halusin vaan niin kuin pikkusen mainostaa kuoroa, että panette tuonne kalenteriin ylös sitten. Me pidämme Martinimme kerhoan kanssa yhdessä pidetään iltamat kahtena päivänä, eli 16. ja 17. päivä syyskuuta, perjantaina ja lauantaina. Eli kumpi päivä vaan teille passaa, niin tervetuloa mukaan. Varmaan sitten lippuja tulee jossakin vaiheessa myyntiin. Saa tulla molempinakin päivinä. Molempinakin päivinä saa tulla toki, totta kai. Mutta tosi hienoa, että me saatiin tämä kuorotoiminta, saatiin nyt vihdoin viimein käyntiin. Ja meillä tässä syksyllä ollaan muun muassa Tampereella menossa paikallisen seniorikuoron kanssa laulamaan Rautavaaran musiikaali jälleen kerran monen vuoden tauon jälkeen. Lisäksi näitä meidän perinteisiä tilaisuuksia on myöskin tulossa. Sitten kun joulua kohden mennään, niin pidetään yhteinen joulukonsertti sitten Länsituulen ykkös- ja kakkosluokkalaisten kanssa. Että semmoinenkin tilaisuus on tulossa sitten joulun aikaa. Mutta kiitoksia kaikille. Joo, hyvät siikasaarelaiset. Tämä oli mukava, kai saatiin poikien kanssa sovittua tämä. Saatiin sovittua tämä laulaminen tässä meidän erittäin tärkeässä ja mielenkiintoisessa tapahtumassa täällä tänään. Minä haluan teille ihan muutamalla sanalla, en liian pitkästi, niin kertoa tämän koko Siikaputaan tulvauoman ja tämän koko Kiiminkijoen suiston kyläläisten ja asukasyhdistyksen tekemän voiman näyte. Ja tämä Siikaputaan asukasyhdistyksen perustettiin jo vuonna 2000, että se on aika pitkä aika tämä kyläyhdistys toiminut ja toimii edelleenkin. Ja tämä tilannehan alkoi siitä, että tuo kaislikko tuossa meidän edessämme, se joka kesä kasvaa ja sitä on sitten niitetty sillä kyläyhdistyksen voimin tehdyllä niittokoneella, jota sanotaan kanikoneiksi. Ja sen isäntänä on Aura-ahon Pentti ollut aikanaan, kun se on tehty tänne ja saatu näin hieno värkki, mutta nyt tänä päivänä sitä ei enää tässä voi käyttää sen takia, kun on ollut uhanalaisia kasveja tuossa joessa, niin se on nyt jumissa. Että ikävä kyllä. Ja myös tämä alue, missä me täällä olemme, niin tämä on myöskin sen kyläyhdistyksen aikaansaama. Taas on Aura-ahon Pentti ollut siinä hommassa mukana lujasti, että se on saatu tänne tehty. Ja sitten se jatkui sillä lailla, että 2003 alkoi sitten tuo tulvauoma, joka on tuolla takana, tiedätte mistä on varmasti kysymys. Niin sen pohdistus alkoi osakaskunnan luvalla ja kyläyhdistys rahoitti hankkeen asukkaiden toimesta kokonaan. Siinä ei ollut ollenkaan tukia.
se kerättiin kyläläisiltä. Ja se osoittaa sen, että minkälainen porukka täällä Siikasaaressa asuu. Varmasti moni muistaakin sen. Ja sitten 2005 sitä yritettiin sitten toden teolla asukasyhdistyksen toimesta niin saada lupaa tähän tulvauoman rakentamiseen. Se lähti jo silloin käyntiin, mutta se kaatui sitten tähän tämän vesialueen omistajan eli osakaskunnan vuoksi. Puheenjohtaja siellä oli niin jämäkkä, että se ei antanut siihen suostumusta ja se hylättiin sitten se anomus sillä kertaa. Ja siinä oli myöskin se, että siinä oli niitä uhanalaisia kasveja kasvamassa muun muassa, mistä äskettäkin kerrottiin. Ja sen jälkeen kun se kaatui, vaikka sitä valitettiin Vaasan hovioikeuteen, niin se ei mennyt läpi. Yhdestä ainoasta henkilöstä oli kysymys. Ja jakokunnasta. No sitten se oli pitkä väli, kun sitä ei saatu rakentaa, niin vuonna 2016 näin pitkä väli oli siitä, kun minä olin jo täällä Haukiputaalla silloin jo 3 vuotta asunut, niin tänne pyydettiin biologia katsomaan keiskan lamppia, kun siellä oli suojeltuja kasveja, niin että onko niitä todella siellä, ja hänen lausuntonsa mukaan siellä ei myöskään nämä uhanalaiset kasvit menesty, ellei ne saa hapellista vettä. Minä nostin siinä vaiheessa, ja koko porukka, joka siellä oltiin, mä kerron ketä ne oli, niin nostettiin riemu katto, että tästä se alaa. Kun ei ollut enää esteitä silläkään saralla. Ja lampi vaatii nimenomaan sen virtauksen, niin kuin tuossa äsken jo sanoin. Ja putki ja avo-ojaa sitten mietittiin samalla kertaa, että kumpi se siihen tehdään, siihen nelotkien alitukseen. Koska sehän täytyy saada tänne, koska aikanaan 53 sen tukittiin se tien rumput, sitä ei siinä ollut. Ja se saatiin sitten valtion toimesta, sanotaanko tienpitäjien toimesta nyt sitten tekemään se alitus. Sitä ei tarvinnut kyläyhdistyksen maksaa. Se oli meille taas riemuvoitto. Ja kun me menimme tuonne 2017 semmoisella porukalla kuin ylitarkastaja Tukuna Kovanen oli ELY-keskukselta, Leppänen Risto ELY-keskuksen päällikkö, Hannu Salmi Oulun kaupunki, Päivi Hautaniemi sihteerinä ja meiltä kyläyhdistyksessä Ari Uusitalo onko täällä paikalla. Kiitos hänelle, ei taida olla, hän oli puheenjohtajana silloin ja minä olin varapuheenjohtajana. Ja sitten oli Timo Pohjamo, joka on tämän koko hankkeen suunnitelman takana. Oikein kuvineen, eli siitä piti tehdä hyvin tarkat spekskit ja kuvat ennen kuin siellä homma lähti käymään. Ja sen jälkeen me otettiin tämä homma hallintaan niin, että ELY-keskukselle lähetettiin nuo avustushakemukset ja se saatiin sieltä 2017 29.6. eli näihin aikoihin. Mutta sitä on jo kauan. Ja elytä kun tuli lausunto, että me saamme sen aloittaa, niin homma pantiin niin ripeästi käyntiin, että jo heinäkuun loppupuolella putki upotettiin maahan Kiiminkijoista, jonka pituus on nyt sitten tämä koko matkalta, niin se putken osuus on 290 metriä. Lähtee sieltä Kiiminkijoista ja menee tuon tien ali ja on nyt sitten vapaasti virtaa ja hyvällä menestyksellä saatu se toimimaan. Ja sitten vuoteen 2018, kun se putki oli saatu edellisenä vuonna tehtyä, niin todettiin se, että tämä toimii tähän asti. Että sen jälkeen meidän pitää ruopata puhdistaa tämä koko pitkä uuni. Ja se saatiin sitten tarjouskilpailujen toimesta sitten hoidettu. Koko hanke saatiin sitten loppuun kalaportaineen. Sinne on laitettu kalaportaita ja sinne on nyt sitten ensimmäisen kerran mulla on mahdollisuus ja lupa myöskin sanoa se, että sinne on istutettu taimenen poika. Viime syksy. Se, että onnistutaanko me saamaan sitä elämää sinne, se jää nähtäväksi. Ja ne laitettiin tuosta huvipolulta sitä sillä alitusta ylös. Tämä on sen verran hidas virtaus tässä loppupäässä, että sinne ei sitä siitä haluttu laittaa. Lisääntyminen tuossa ei ole vielä mahdollista. Ja nyt siinä onkin Siikaputaan asukasyhdistyksellä hyvä tilanne.
seurata tilannetta, miltä se näyttää ja täytyykö sille vielä tehdä jotakin ja tuleeko valtio avuksi, jos me halutaan ne kalaportaat todella toimia. Se jää nähtäväksi. Ja siinä on nyt tällä hetkellä virtauma niin 50-100 litraa sekunnissa. Ja se vaatisi kyllä tietysti suuremman virtauksen ja siihen on täysin mahdollisuus, jos halutaan vielä panna toinen putki tuonne maatiaaliin. Sekin on mahdollista. Ja sitten tuolla jokisuistossa, täällä on tutkijamiehen, joka siellä aluetulossa, Sankonniemi nimenomaan, niin siellä on nyt se yksi tuluppa, että sieltä pitää saada ruopattua sitten sille mahdolliselle taimenelle sitten kulku tuohon ulos. Sitä on mietitty ja mietitään edelleenkin, mutta näistä sitten puhuu Osmo Sarajärvi. Ja tästä eteenpäin, kun minä nyt sitten lopetan tämän kyläyhdistyksen hallituksessa, en enää ole, ja toivon teille hirveän hyvää jatkoa. Mutta mulle jäi semmoinen hyvä olo kyläläisistä. Se oli se, mikä mahdollisti tämän homman. Ja minä en haluaisi päivääkään vaihtaa. Pentti tehnyt niin älyttömän työtänsä, niin me kyläyhdistyksen puolesta ja varmasti kaikki asukkaat, teette nyt uskossa satoja tuntia tehnyt tämä huomaa työtä. Ja se nyt on jäänyt tästä aktiivijoukosta pois kuitenkin. Ja se sanoo joskus, että huoma kestää ainakin 5 vuotta, että sitten kurkastaa, niin me katsotaan se takkuura. Me ajateltiin edellytykset luovuttaa, että jos siinä tulee huoltohommia, niin pakko ei ole, mutta nyt on edellytykset, jos tarvitaan. Ja oikein paljon kiitos, Pentti, ja mä tiedän, että et sinä tästä hommasta lähde pois. Olen teillä tukeutunut. No nyt Osmo jatkaa tulevaisuudessa. Tervetuloa tähän ensimmäiseen Siikaputaan asukasyhdistykseen. Tämmöisen juhlaan, jota on suunniteltu 2 vuotta, mutta tuo korona on ollut esteenä. Ja päällimmäisenä meillä on ollut se, että niin tuo tulvahuoma saatiin valmiiksi, niin sitten pidetään tämmöinen yhteinen tilaisuus, jossa kiitokseksi kyläläisille ja kaikille niin tarjoillaan kahvia ja makkaraa. Ja mukavaa yhdessä oloa. Nyt on ollut hieno sää tänään, että on ollut kiva kokoontua ja tämä ilahduttaa meitä ja me halutaan aktivoida teitä jokaista tähän asukasyhdistystoimintaan. Miksi tämmöinen asukasyhdistys on olemassa? Meidän tavoitteena on selkeästi tämän alueen viihtyvyyttä parantaa. Ja nyt on hyvä esimerkki tuo tulvahuoma. Se oli aikaisemmin semmoinen haiseva läätseikkö ja nyt siinä on virtaava vesi. Tämä on ihan mukava asia varmaan meille kaikille. Ja siihen on rakentumassa sitten huoman varteen tämmöinen luontopolku, joka on kaupunkikaudessa yhdessä pyritään saamaan aikaa. Sitten toinen asia, joka on, niin tuo miehikkään laavu on uudistettu, tulipaikka on uudistettu siellä ja puuhuolto saatu toimimaan. Eli sinne on ollut niin kuin mukava mennä kesällä tai talvella ja siellä voi makkaraa paistaa ja viettää yhdessä iltaa ja katsoa auringon laskua. Sitten tuo miehikkään alueella meillä on kehittämissuunnitelma, johon osallistuisi sitten niin ELY-keskus ja Oulun kaupunki ja tietenkin Siikaputaan asukasyhdistys. Tämä hanke on niin vireillä, ja se on Metsähallitus siinä, koska hän omistaa tuon miehikkään niin veturina. Eli hän kokoaa tämän porukan kasaan ja sitten lähdetään sitä kehitystyötä tekemään. Meillä on tämä miehikkään, että kulkuhan on aina kesällä venneellä ja talvella sitten pitää hiihtää, mutta nyt on muutaman vuoden ajan on ansiokkaasti pidetty siinä auki tätä polkua, että se pääsee potkurilla ja kävelle ja jopa lastenmaunia käänne nuotiopaikalle ja tekemään päiväretkiä. Tällaisia pieniä asioita on tehty ja uusia on suunnitteilla ja toivon, että te asukasyhdistyksen asukkaat toisitte niitä toiveita ja
mitä me voitaisiin tehdä tämän hyväksi. Ja onhan tällä asukasyhdistöllä sen merkitys, että me paikalliset saamme kokoontua yhdessä ja näemme toisiamme ja voimme ne, sanotaan, että kun tunnemme sitten toisemme, niin tuolla kävellessä tervehtiä ja moikata ja vaihtaa joku sana. Tärkeätä on tämä yhdessäolo kanssa käyminen, jota tämä varmaan auttaa. Toivotan Siikaputtaa asukkaille ja kaikille, ketä täällä on, niin hyvää juhannusta ja alkavaa kesää. Tästä tämä jatkuu ja meidän emänät on tuolla tarjoilemassa kahvia ja makkaraa ja mitä siellä liekkii. Ja sitten lapsille on tuolla kilpailija ja voi osallistua. Ja pikahitto kilpailu alkaa tuolla tämä Paavolan Pasi. Pekka johtaa sitä ja siellä on palkinnot Pekalla kanssa. Huomat täällä. No niin, jatketaan tässä syömällä ja juomalla ja viettämällä yhteistä lauantai-päivää. Kiitoksia kaikille. Supermarketista. Se on hieno homma, että meillä on paikallinen kauppias, systeemikin toimii. Siitä kiitokset suuresti, jos täällä joku heidän K-Superin edustajista on paikalla. Ja toinen on sitten tämä Putaan pulla. Se pullatouhu, minä en tiedä tarkkaan mitä siellä on. Ja tervetuloa myöskin Rantapohjan edustaja Auli Haapala tänne tekemään juttua tästä Rantapohjaa. Varmaan näette tässä tuleva viikon aikana. Tärkeä asia unohtaa, että veneen ajelua on mahdollista. Ilmoittautukaa tuossa tuolle Särajärven Helenalle. Nostapa Helena kättä ylös. Ketkä haluaa veneen ajelulle, niin järjestetään, niin käydään tuolla merellä päin muuta. Veikko Järvi. Joo. Oli 52 kiloa. Aha. No niin. Hienoa.